Se olisi taas se aika kuukaudesta, kun lähdetään availemaan loot crateä teidän kanssa. Yes, yes, yes. Ja meikäläinen innolla odottaa tätä nyt paljon enemmän, koska mä en oo ottanut selvää, että mikä tän laatikon teema on, niin tää tulee mulle ihan täytenä yllätyksenä, niin kuin ehkä teillekin, että mitä täältä laatikosta tulee. Ja tällä kertaa on jotenkin sellainen hyvä fiba, että täältä voisi tulla jotain kivaa. Mutta lähdetään availemaan tosta hienosti kurambitilla laatikko. Avataan, katsotaan mitä siellä on, ei spoilata teille vielä. Tää näyttää jotenkin tyhjältä. Tuntuu, että täältä nyt puuttuu jotain. Tässä on kauhea iso aukko. No, otetaan ensimmäisenä tämä. Turtles. Onko tää joku muki vai mikä tää on? Raffaello. Avataan, kurkataan sisälle, että mitä sieltä löytyykään. Mikä tää on? Mini tiki muki. Okei. Tuli ihan puskista tämä kyllä. Sitten meiltä löytyy täältä paita ja tää näyttää heti. Tunnistatteko tuosta pienestä pikselistä, että se on Super Mario paita. Te näette sieltä, että mikä se on. Mä en näe, mutta eiköhän se Super Mario ole vai onko? Wow! Nyt tuli kyllä oikeasti aika cool paita, vai mitä? Tykkäättekö? Onko Nintendo fanboy siellä ollenkaan? Tykkääkö kukaan tästä? Meikään en tykkää. Mikäs meillä on sitten seuraavana? Joku tämmönen. Eikä se auta muuta kuin avata tää ja katsoa, mikä tää on, mutta tsiikakkaas tuota. Se on kauhea kynäjäljet, joku on kirjoittanut tän päälle jotain. Lähdetään kattoo, mitä tää boksis on. Boksi on ainakin pilattu tuolla kynien jäljillä. Okei. Tää on ihan oikeasti tämmönen metallinen kilpi sitten jo, ettei oo mitään muovia. Ja täällä on vielä sertifikaatti, että tää on ihan aito replika tuote sitten. Täällä on vielä sit vissiin, olisiko täällä joku teline sille. Tässä on vielä joku, tää on vissiin teline sille kilvelle. Ja vielä löytyy lisää, elikkä kootaan tää, katsotaan minkälainen siitä tulee. Kyllä tää näköjään taas kaiken näköistä sitten tulee yllätyksiä vielä. Täällä on taas tää kirja, missä kerrotaan, että mitä täällä on. Sitten löytyy Teenage Mutant Ninja Turtles Pinssi. Ai että. Ja viimeisenä meillä löytyy sitten taas tämmönen sarjakuva. Ja laatikko on sisältä tämän näköinen. Me voitais teidän kanssa vielä tähän väliin lähteä kattoo, että minkälaisia noi kaikki tuotokset nyt sitten loppupeleissä oli. En tiedä, oliko pettymys vai ei, mutta kyllä tää oli vähän mielenkiintoisempaa nyt avata, kun sä et tiennyt yhtään, mitä sä odotat tuolta paketilta, kun sä tosta teemaa kattonut etukäteen. Mun mielestä ehkä paita oli kyllä tällä kertaa ehdottomasti parhain. Ja tuttuun tapaan kommentoikaa tonne alas, että mikä oli teidän mielestä mieluisin tuotos tästä laatikosta, minkä olisitte ehkä halunnut mieluiten itsellenne.